Jos kahtoo poneja, onko silloin homo? Mielestäni ponien katsominen ei liity homouteen mitenkään. Älä huoli, ei ole. Tervetuloa omituisten otusten kerhoon. Minusta tuli umpihomo heti ensimmäisen jakson katsottuani. Kaikki tämä ponien ansiosta. Tutkimuksieni mukaan olen varma, että homoseksin harrastaminen voi tehdä homoksi. Does this look like a face of mercy? Poneja, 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 poneja. Mä rakastan tuota kuvaa Pinkiepiästä. Se on niin upea, kaunis, hellyttävä, että jokaisen, joka postaa sen, täytyy olla hyvä jätkä. Hymyilin isosti, kattokaa nyt jumalauta tota ponia. Olette kaikki sairaita ihmisiä. Sinä ja paskavideosi olette syöpää, en ole edes vihainen. Kukaan ponihomo ei kykene siihen, teitä ei kukaan ota tosissaan. Feels bad man. Ei vittu Evin kaksoispiste D harvstyle vit ponies.